Pistin siellä, joku päätti huutaa Pistin juuri näin. Hetkellä näin, lähdetään liikkeelle. Bolt rata 4, Jokun Vaino rata 3, Young rata 8. Kaksi nopeinta ottaa tästä suoran jatkopaikan. Bolt tulee kaarteen ja Bolt maiteen tyyliin. Tekee tarvittavan ja on tässä juoksemassa kyllä hienosti. Ja katsotaan Jokun Vaino hänen vierellään. Ei turhaan ole nostettu tätä nuorta kaveria kyllä yhdeksi suosikiksi. Bolt tulee ykköseksi ja Jokun Vaino todella hyvällä juoksulla. Aivan siinä suuren mestarin vanavedessä. Ja ikään kuin ilmusta maaliviivan yli. Ja Jokun Vaino mitä todennäköisesti juoksee hyvin lähelle omaa ennätystään. Koska voittoaika lienee tuo 22, kun yleensä sadasosa noista pyöristyy pois. Jokun Vaino on se kyllä kova kaveri ja tulevaisuudessa varmasti vielä kuulemme hänestä enemmän, ellei jopa jo täällä.